Lisäeristäminen on ehkäpä edullisin ja nopeiten tuottoa kerryttävä kodin energiaremontti. Ja nyt lähdetään katsoa, mitä sun tarvitsee tietää lisäeristämisestä. Moro Toni. Moro. Hei, nyt haluaisin häiritä sinua sen verran. Vähän selvittää, että kuinka paljon sen lisäeristyksellä voi sitten säästää. Lähdetään katsomaan lisäeristyslaskuri hakusanaksi, niin meidän lisäeristyslaskuri sitten tuloksissa vastaa. Ja jos sulla on yhtään tietoa siitä, mikä on se vanhan eristeen taso, niin sitten pystytään laskemaan, että minkälaista hyötyä sit lisäeristämällä saadaan. Eli nyt jos käytetään esimerkkinä vaikka minun omaa taloa, että kesällä ostin omakotitalon, se on 77 vuonna rakennettu, lasivilla levyä eristeenä, 20 senttiä on eristepaksuutta tällä hetkellä. Niin onko se sama mikä tuolla on, tuossa oli niitä esimerkkejä kanssa siinä? No joo, itse asiassa on joo, 70-luvun talot, niin se on 20 senttiä. Tavallaan senkin perusteella voi vähän hahmotella. Mutta sillä pystyy lähteä liikenteeseen. Esimerkiksi lähdetään nyt laskemaan sillä, että siellä on se 20 senttiä lasivilla levyä, niin tavoiteltava U-arvo on se, mitä seuraavaksi kysyy tämä laskuri, niin siinä on esiasetukseen tämä 0,09. Eli käytännössä se on se, mitä määräyksissä vaaditaan yläpohjan eristyskyvyltä. Niin okay. Se on oikeastaan sellainen, mihin sit suosittelen, että sen lisäeristys tavoiteltaisiin, että päästäisiin siihen arvoon. Niin silloin tämä laskuri kertoo, että 30 senttiä olisi se lisäeristettävän kerroksen paksuus, niin kokonaisenergian säästö arvioisi noin 17% siitä kokonaisenergian kulutuksesta. No siis tarkoittaako toi nyt niinku lämmityskuluja vai mitä kuluja tuo tarkoittaa? Käytännössä niinku kaikkea ostoenergiaa, että se, että sulla on lämmitys ja käyttöveden lämmitykset ja ilmanvaihto ja kaikki, missä nyt sitä energiaa kuluu, niin siitä kokonaispotista 2500 € vuodessa, niin käytännössä silloin tämä laskuri laskee sen, että se olisi noin 425 € se säästö lämmityskustannuksissa tai energiakustannuksissa vuodessa. Jos tulee nyt hyvin kovat pakkaset tälle talvelle, niin se säästöhän voi olla huomattavasti paljon parempikin. Mutta sitten se on myöskin se, että jos sattuu tulee leutotalvi, niin säästö voi olla vähemmänkin. Että toi on niinku lähinnä keskiarvoa siihen, minkälaisia niinku ilmasto-olosuhteita Suomessa on. Se on sellainen 4-5 vuotta, missä se maksaa se investointi itsensä takaisin ja kaikki siitä eteenpäin on sitten niinku selvää säästöä sitten niinku sinne pankkitilille. Niin. Kuulostaa hyvältä. Kiitoksia tästä. Olkaa hyvä. Markkinoillahan on aika paljon erilaisia puhallusvilloja. Mikä sinne sun yläpohjaan soveltuu, niin se selvitellään nyt. Käännetään näin päin, niin tässä on 2 niin sanottua hengittävää eristettä. Vastaanottaa, luovuttaa kosteutta, käy lisäeristeeksi ihan minkä tahansa eristeen päälle. Ja tässä on lasivillaa, voi käyttää lisäeristeenä, jos vanha eriste on lasivillaa tai kivivillaa. Jos alla on vaikka tätä selluvillaa, niin jompaa kumpaa näitä. Tää ei luovuta sitä kosteutta pois, niin nyt jos kuvitellaan, että sulla on selluvillat siellä alla ja siellä lisäät tämän kosteuden nousu vähän niin kuin loppuu tohon kohtaan. Mut sitten jos sulla on lasivilla, sulla on tää pitäisi olla muovi, eli sinne ei edes pääse kosteutta, niin ton sä voit lisätä tohon päälle. Tai sitten jos sulla on vanha miksi vaikka tolleen, niin sä voit heittää vielä, jos haluat, niin hunttonit sen päälle. Näin päin tää homma toimii. Pien kattovuoto. Eihän tääkään ihmeisiä pysty, mutta täältä tippuu vähän vettä, niin nämä 2 materiaalia pystyy imemään sen itseensä sen kosteuden ja sitten kun taas tulee lämpöä, niin ne haihtuu. Siis näähän vaikuttaa nyt paljon paremmille, mutta minkä takia joku haluaa sit käyttää tota? Se on A1 paloluokitus, että jotkut haluaa sen paloluokan takia. Minkälaisia hintaeroja näillä on? No sanotaan, että lähtökohtaisesti nämä 2 on ominaisuuksiltaan vähän paremmat näihin lisäeristyshommiin, niin ne on pikkasen kalliimmat. Että riippuen lähtötilanteesta, niin kaikki on kyllä ihan käypiä. Puukuitueristeen, tää on ihan puuta, näkee kun on noita puukuituja. Tää on kierrätyspaperista ja tää on lasista, kierrätyslasista. Kiitoksia paljon tästä. No niin, ole hyvä. Ihan tämä asia ei ole niin yksinkertainen, mitä tää tässä mun askartelemassa pienoismallissa on, että siellähän saattaa olla esimerkiksi hormi tai olemassa olevat tuulenohjaimet vähän repsottaa. Tai sitten siellä on ilmastointiputkia, mitkä on eristämättä, että tällaiset asiat kannattaa hoitaa lisäeristämisen yhteydessä. Ennen tilausta tulee selvittää yläpohjan koko, vanhan eristeen määrä
ja mahdolliset esivalmistelutyöt, kuten tuulenohjainten asennus tai määräysten mukainen hormin palosuojaus. Näiden kartoituksessa saat apua eristen neuvonnastamme. Joo, mä ymmärrän, että aina ei oikein jaksaisi elää näiden remppujen keskellä. Mutta lisäeristys, se vie vaan ihan pari tuntia aikaa ja ehkä korkeintaan kokonaisen työpäivän. Joten ei muuta kuin tilaamaan ja toivottelen sulle oikein lämmintä päivänjatkoa. Mä lähden nyt eristyskeikalle.